No mutta, tervehdys vaan itse jokaiselle. Läpi pelailua kautta pikapelailua, en tiedä millä nimellä mä tuun tämän videon nimeämään, mutta jonkinlaista pelailua olisi tarkoitus tässä harrastaa. Striderin NES-versio, minkä takia tämmöinen omituinen peli tällä kertaa. Tuossa ihan juuri hetki sitten eilen itse asiassa tarkkaan ottaen tätä nauhoittaessa päättyi tuo Awesome Games Done Quick 2018 vuoden versio. Ja yksi oma henkilökohtaisia highlightteja tuosta tapahtumasta oli tämän nimenomaisen pelin livenä suoritettu speedrunitutoriaali. Sitä myötä sitten tulin itsekin kokeileksi tätä peliä. Tuon Striderin speedrunipotentiaali tuli tossa jo muutama vuosi tai reilu vuosi sitten ilmi, kun tuolla oma pieni porukka tätä innostui opettelemaan kunnolla. Ja kiva, että tämä levisi nyt sitten tämän hyvän tekeväisyystapahtuman kautta lisääkin, sillä aika paljon uusia pelaajia tälle pelille on tullut, niin kokeilin itsekin opetella tuon kyseisen speedrunin tekemään, niin pelaillaan tämän ohjeiden mukaisesti tuo peli läpi. Ei mulla todellakaan mitään timereita eikä muuta nyt tässä näin, että en mä millään hirveellä hopulla tätä vedä läpi, mutta samoja strategioita käyttäen. Yleensä kaikki valittaa, että speedrunneet huijaa, klitsaa vaan sen takia, kun ei pääse peliä oikeasti läpi, ja tällä kertaa se pitää paikkansa, sillä mulla on mitään muuta käsitystä tästä pelistä, muuta kuin se, mitenkä tämä eniprosenttina läpäistään. Mutta näin muuten ottaen, Strideri, tämä NES-versio on vähän erikoinen, sillä alkuperäinenhän Strideri oli 89 vuonna Arcadessa julkaistu toimintatasohyppelypeli, joka sitten myöhemmin portattiin Genesikselle about vuosisen Arcade-julkaisun jälkeen. Mutta tämä NES-versio tuli itse asiassa aika piakkoin sitten tuon Arcade-pelin jälkeen, ainoastaan muutama kuukausi sen jälkeen, eli tämä about saman aikaan kun sitä Arcade-peliä on kehitetty, niin NES-versiokin on ollut työn alla ja huomattavasti erilaisempi verrattuna sitten siihen lähtökohtaan, miltä tämä peli on tuolla Arcade-puolella näyttänyt. Monet on tästä valittanut, että tämä on ihan eri peli, mutta ihan hyvä vaan. Ei ne sillä kumminkaan olisi pystynyt täydellistä arcade-käännöstä tekemään, eikä edes puolittaistakaan semmoista, niin mun mielestä parempi, että lähtevät sitten jotain ihan muuta tekemään. Muuten ei ole sillä itselle tämä peli niin hirveän tuttu ollutkaan aikanaan, koska tästä ei ilmeisesti ole olemassa mitään muuta versiota muuta kuin Pohjois-Amerikan julkaisu. Ainakin Japanissahan tämä olisi tietysti ollut tarkoitus myöskin julkaista, koska pelihän tietysti on mangaan perustuva peli. Niin oli tarkoitus se Famicom-versiokin sitten tulla, mutta se ilmeisesti myöhästyi sen verran paljon, että ne ei sitten viittinytkään enää tätä peliä julkaista alkuunkaan. Ja PAL-versiota ei taida olla ollenkaan. Mutta tämä eniprosentti toimii käytännössä tällä tavalla, että me koitetaan tietyillä näppäin kombinaatioilla klitsata itsemme tuonne seinän sisälle. Mä en tosiaan todellakaan tiedä, miten tämä kenttä pitää siihen rehellisesti läpäistä, niin sen takia me mennään tämmöistä semi-merivakkaa tahtia. En nyt tosiaan ruveta tätä ajoittamaan sen enempää, mutta tällain näppärästi pelaan nämä kentät läpi, sillä mehän ollaan jo bossin luona. Ei tää nyt mikään klassikko ainakaan tämän perusteella on, mitä mä oon tätä peliä nyt tässä parin kertaa läpi pelailun, mutta kyllä tässä nyt ainakin jotain sympaattistakin on. Vähän tuntuu olevan Jeesus-teipillä koko peli kasassa, että vaivoin pysyy homma enää kasassa, mutta muuten nyt on tuolla Nessin kirjastossa paljon huonompaakin. Sinne meni jo eka bossi. Ylöspäin, up. Trasti tekee sen verran paljon vahinkoa, ettei paljon muuta tarvita. Ja disketin nappaamisen jälkeen jonkin takia peliruutu vielä välähtää tuossa. Ainoa selitys sille on ilmeisesti se, että Strider. Jos jotain omitusta tässä pelissä on ollut mitään ihmetellyt, niin vastaukseksi on yleensä saanut, että koska Strider. Tällä mennään. Tarinastakaan tässä nyt ei niin pidevästi varmaan tarvitse selittää. Tää video tulee aika lyhyt olemaan. Keini oli kidnappattu, meidän kaveri. Me ei olisi ilmeisesti pitänyt listiä se, mutta me mieluummin pelastettiin se ja mennäänkin sitten jo kovaa vauhtia Australian suuntaan.
Eli aika suoraviivainen, eihän tämä olisi niin kuin speedrunin näki, jos tätä lähtisi oikein kunnolla vakavissa yrittämään. Katsotaan, osaanko mä täältä vielä itseäni pelastamaan jotenkin. Backupit toimi. Sitten odotella, että tämä ampuu meidät oveen läpi, koska Strider jälleen kerran toimii todella hyvin. Jonkin verran helttiä. Onneksi viholliset droppaa ja meillä on sitten Selectin takana vielä Superweaponin menu, missä on kyllä vielä parannus skilli. Jos ihmettelette, mitä tuolla vasemmassa yläkulmassa, niin helttiä, energia ja energia käytetään sitten noiden erikoiskykyjen käyttämiseen. Mä oon aina ollut aika surkea näissä frame perfecti tempuissa, mutta jostain kumman syystä tää Striderin seinää klippaaminen kautta sieltä ulos zippaaminen on suht helppoa mielestäni. Ehkä se on vaan lihasmuistiin jäänyt nopsaa. Tunnin tähän apaut käyti ja tää on lopputulos kuinka hyvin menee, että en väitä olevani mikään Nero speedrunaja, mutta aika nopsaan tämä tuli opettua, niin uskoisin, että tämä teiltäkin aika näppärästi onnistuisi. Slidekin mulla muuten oi joo. Mä unohin kokonaan, että tässä on tää minibossi vielä välissä. Tällä kertaa menee vähän nopeammin kuin viimeksi. Tai liikkuu tuo. Kyllä me tehdään enemmän vahinkoakin. Sama bossi käytännössä 3 kertaa. Jonkinlaista osaamista kyllä voin kuvitella, että täällä on varmaan tekijäpuolella ollut, mutta peli vaan tuntuu siltä, että tällä ei ole ihan hirveästi budjetteja tai ainakaan aikaa annettu, niin sen takia tämä peli on jotenkin niin vähän onnettoman oloinen. Huonompaakin olen toki nähnyt, mutta kovin lyhkäinen ja vaivoin kasassa pysyvä peli. Myönnättekö, jos ette ole takapelykkypodcastia kuunnellut, niin mä en myöskään siitä Genesis-pelistä ihan hirveästi välitä, mutta on se nyt omalla tavallaan se kumminkin parempi peli. En vain ihan tämän tyyppisestä, tai sen tyyppisestä, mitä se alkuperäinen versio on, niin sen tyyppisestä platformerista mä en niin paljon välitä. 3. ja viimeinen kenttä ja viimeinen zippi vielä vuorossa, jos mä vaan osaan tämän tehdä. Eli seinään päin ja ensin starttia pysäyttää, sitten kääntää ympäri vastakkaiseen alakulmaan. Jälleen kerran startilla bufferoiden frame kerrallaan, niin Strideri pikkuhiljaa työntyy tuonne seinän sisälle. Ja kuten yleensä tapana tää on ajan tasohyppelyssä on, niin nää pelit ei oikein tykkää, että sä yrität sinne seinän sisälle mennä, niin se rupee sitten puskemaan sua joko sivuttaessa tai pystysuunnassa pois. Ja Striderissa se näköjään tapahtuu pystysuunnassa. Siinä. Oli itse asiassa koko peli. Jos odotettiin jotain hirmusta projektia, niin ei todellakaan. Että ei tässä ihan hirveän kauan mene. Kiitos Strider Hiryuun, niin Janein paholaisase on vihdoin viimein tuhottu. Hiryuta pyydettiin palaamaan poppooseen, mutta se päätti näköjään eläköityä jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Joo. Tää on vähän ongelmallinen video toteuttaa, koska mulla on niin vähän aikaa sanoa tästä pelistä, ei yhtään mitään, mutta ei tämä nyt mitään erityisen suunta vaikutusta ainakaan tehnyt, mutta ihan tämmönen mielenkiintoinen peli kyllä, jos haluaa joku jalkansa kastella speedrunien maailmaan, niin suosittelen ehdottomasti kyllä joko katsomaan sen Awesome Games Done Cookin tutoriaalin, tai oletan, että näitä tutoriaaleja on kyllä aikaisemminkin tehty, koska tää oli semmonen pienen porukan ilmiö tuossa muutama vuosi sitten, kun tämä pelin potentiaali tuli havaittua ja helppous havaittua, niin väitän, että se vielä toisenkin kertaa on vähän tuulta saanut purjeisiin tämän peliin. Oletan, että tästä kyllä jotain oppaita löytyy, mutta oikeastaan tuo seinän sisälle chippaaminen, niin se on ainoa taito, mitä pitää tehdä, ja jos se onnistuu, niin mä uskon, että tuo hyökkäysnapin tasainen painaminen, niin sekin varmaan onnistuu ja kaikki muu, että varsin helppo peli tähän tarkoitukseen. Ei mulla oikeastaan sen kummempaa. Kiitoksia katsomisesta.
ei ollut mitään suurempaa suunnitelmaa ruveta kovinkaan ahkerasti videoita tänne kanavalle tekemään, mutta aina tämmöstä pientä kivaa kun välillä keksii, niin uppaillaan aina silloin tällöin. Twitchistä löytyy Deokin, Twitteristä löytyy Deokin, todennäköisesti kaikki paikat, mistä Deokin nimimerkki tulee vastaan, niin enköhän se minä ole. Ja kuunnelkaa Takapelkki-podcastia. SoundCloudista löytyy. Ei mulla muuta. Ensi kertaa.